ja huomenna. Huomenta täältä Rantatien eteläpäästä. Tässä näkyy se urheellisten laulujen hotelli, joka mä en tiedä enkä muista, että kerkeskö se valmistua, mutta jäi tyhjäksi sitten heti, miten mä sanoisin, että siinä on satoja huoneita ja tosi iso talue. Tarina kertoo, että olisi kuolema korjannut jonkun pääosakkaan ja sitten pankki luopuu rahoituksesta, ja se on niin kuin näkyy, niin ihan niin sanotusti viidakon valtaama. Mä tuonne sisäpihalle miettin mennäkään. Mä joskus käynyt. Sinne pääsee tuosta Vihriän portin työtä. Mutta tämä on se paikka, jossa mä aina ruukaan käydä kääntymässä. Niin tälläkin kertaa. Tästä on hienot näkymät tuonne Huahiniin ja tuonne poispäin. Täällä on jo paikallisia viikonlopun viettäjiä, grillit kuumana ja muuta toista. Että ne on varmaan yöpynyt täällä autoissansa ja rannalla. No, siinä se näkyy, siinä on niinku neljä kerrosta ja hieno kattoterassi. Tämä on ollut tästä tämä kahvila, baari, mikä lieneekään, niin se on ollut aina tässä. Siellä on isot piha-alueet, mutta joku niitä kumminkin hoitaa. Siellä on bensaat leikattu ja sillä lailla, että en tiedä mitä sille meinaavat. Tuolla sitten Huahini tilikistää. Ja tässä on näitä 4-5 tähden hotellia sitten rannalla. Se tie menee tuolta takaa toki, että tästä ei tämän edemmäksi pääse. Pääsee noiden hotelleiden rannalle, mutta mitä siellä tekee? Täällä lapsiset jo porkkautuu vetessä ja aikuiset on niinku vahtina. Joo, ne heti näkö, että kuvataan. Ja tuolla päässä kaukana siellä on se kalasatama. Tämä on tämä Rantatie varmaan sellainen, mä sanoisin, että 6-7 kilometriä, 8 kilometriä pitkä. Ja me ollaan kutakuinkin siinä puolivälissä. Et mä veikkaasin, että 4 kilometriä tuli matkaa tähän. Helppo pyöräällä, ja kun mä sain hyvän pyörän tuosta vuokraamosta, eli että ei tässä ole hädän päivää. Ja sun meikäläiselle tässä tilanteessa niin kuin parasta liikuntaa tuo polkupyöräällä. Mutta ihan mukavan näköistä päivää se tekee, vaikka sääennuste veikkaisi tähän aamupäivällä vähän vesisateita. Saattahan noista pilvistä jokunen tippa tullakin, mutta epäillä sokkaa. Se aika kovasti lyö nuo aallot tähän rantahan, vaikka tuossa on tuota kiviäkin, eli vesi on niinku pikkuisen matalempaa. Lapsilla on hauskaa. Kyllä ne tykkää tuosta vetesporkkaamisesta. All right, mutta minä lähden takaisinpäin ajelemaan ja valittiin siinä jo aamupäivän ruokapaikankin lähellä sitä baarikatua, niin tuttu paikka, niin mä menen siihen haukkaamahan jotakin ja suoritan siellä sitten tarpeelliset tallennukset. Päätän täältä tähän.